Moi, mä oon Elina Koivumäki Lexperienceista ja tämän päivän meillä oli tänään henkilöbrändäyksellä menestykseen seminaaripäivä täällä tapahtumahotellihuoneella ja oon tämän tapahtuman järjestäjä ja suunnittelija. Ja henkilöbrändäys on lähellä sydäntäni ja haluan antaa 3 vinkkiä jokaiselle yrittäjälle henkilöbrändäykseen liittyen. Ensimmäinen on, pysähdy miettimään, kuka sinä olet ja erityisesti sitä, mitkä asiat saa sinusta intohimon esiin. Koska ne on niitä juttuja, joiden ympärille sitä henkilöbrändiä kannattaa rakentaa, koska ne on asioita, jotka sinua motivoi. Toinen juttu on, mieti, mitä kohderyhmiä haluat lähestyä. Eli ketkä on ne, kenen joukossa sitä henkilöbrändiä haluat rakentaa ja vahvistaa. Tunnista ne porukat, mieti missä he liikkuvat, missä somekanavissa he ovat, mitä hashtageja he käyttävät ja niin edelleen, ja lähde verkottumaan sinne. 3. vinkkini on, tuota omaa sisältöä. Ensin voi lähteä seuraamaan sitä, mitä muut puhuvat niistä kiinnostavista teemoista, mutta kyllä tosi tärkeää on myös se, että tuotat itse hyvää, kiinnostavaa sisältöä. Ja henkilöbrändäyksen näkökulmasta kiinnostavia on aina tarinat. Mikä on juuri sinun tarinasi? Miten sinun yrityksesi eroaa muista vastaavista yrityksistä, vaikkapa sinun paikkakunnallasi? Rakenna tarinoita siihen ympärille ja aika pian huomaat, että henkilöbrändisi on entistä tunnetumpi. Onnea matkaan!